Terve vuo. Jaha, se on sitten kesälomaan ensimmäinen virallinen päivä, maanantai aamu. Aika viileeks vetkeli. Ei varmaan ole kun reilu 10 astetta, leikkö sitäkään lämmintä. Tässä ensimmäinen siinä tuossa, että olisin vähän niitellyt noita rimmerillä noita heinikoita. Tämä on sen verran märkeä nyt ja vettä välillä sattaa, niin ei kehto sitä. Pitää ottaa konehommoa katsella tässä. Mutta huomauttakaa jonkun eron minuus. Silmin pistävän ero. Mikä on muuttunut? Mikä ei ole ennalla? Ehkä kaikkein teräväsilmäisimmät huomasivat, että mulla on ehjapaita päällä. Ei varmasti ole reikä. Ei ole reikää, ei ole kuin tuossa kauluksessa ja hihoissa. Ja tietysti iso reikä sitten, että saapi ruhosat tungettua sinne. Näin ensimmäisen lomapäivän kunniaksi niin ihan uuden paajan penin pie, mustan paajan pielle, polopaajan pie, pitkä hihaset. Mä oon hyviä nämä pitkähihaiset polopait. Mä oonkin laatukuteet, ne olin tuossa keväällä silloin kävi Skodan huoltoreissulla. Niin Kitymarketista, niin ostin. Mä sattu 5 euroa, kohan tämä oli, vai 3 euroa, kohan nämä oli kappale nämä paita. Niin pari paitoa oot. Niin kylläpä nyt passoo. Laatukuteet on piällä, niin merkkikuteet piällä, niin kylläpä nyt passo. Näitä ei passo repiä nyt näitä paita. Tuossa käymäs kahtomassa. Tuossa voisi sitten sen verran konehommoa tehdä, jotta pääs nuo työkone siitä tuosta tuon raunion varresta pois. Niin rupes kaivamaan tää raunio tässä. Nyt olisi viileä keli, olisi vanhoille koneille, kaivella pois niitä. Eilen sain tosiaankin no säkit, niin sain tuonne varehousessa, eli ovat nyt tallessa siinä. Tässä koneita tästä nyt löytyy. Mä en muutenkaan oikein hyvää koneen säilytyspaikkaa, kun tässä pitkä heinikko aina kortteikko tullut. Siinä on tuo takalana, no sen jos siitä tuonne. Mut sitten tuo takakuormain on tässä. Takakuormaimen helvetin pitkä korte, hei. Takakuormaimen siitä sitten tuonne linjan alle, missä on tuo Roonos on nyt. Ja tiellä on sitten kivkoukku. Tämä vei sinne kanssa. No siellä ei heinää kasva, niin ne olisi kuivalla paikalla siihen. Tämä pitäisi vähän RH-ta huolto rasvailla tuossa ja ruppee sitten jyryämään tässä saippäivän ratoksi. Niin viileys ei haitto tuossa. Parempi olisi mukavampi. Onkohan vettä tullut lampeen? Käyvänpäs kahtomaan. Aika rapsakasti satoo eilissä iltana vettä nimi. Ilmeisesti yöllä on satana vettä kans. Käy vähän kahtomassa. RH Polonen on. RH on siinä. En tiedä. On ehkä himpun verran. Aika nopeasti reagoi tämä lammen pinta tuohon vettä. Mutta vettä siinä kyllä. On tämä minun laittama laitur on nyt tässä veren pinnalla. Ei ole tullut käyty vaan uimassa nyt, kun on Se on sen verran kuivoa nyt ollut, mutta ei tuo kovin tummoa. Aika kirkasta tuo näyttää tuo vesi.
niin tuolla tavalla ruppaisi noita tasoittelemaan. Ja tuo on tuo käänteen tekevä on tuo. Tuo raunio tuossa, niin sitä ruppaisi kopertelemaan. Kivihän siinä on jo isoja tuossa. Very big stone on siinä. Vuotin kauhan ja vip helvettin. Nyt ottaa tässä ruveta askartelemaan aikasakkuluun. Lomapäivän kunniakseni ruveta jotta askartelemaan. Askartelen, paskartelen jotakin. Nuo vois viiä tuonne liiteriin varjon suoja. Tuon nostin tuon ison kiven piälle tuon syöttötelineen. Siinä kuivaa ja kuivaa se korpuksina mennä. Täysin pilalle mennä. Piloille mennä. Pilottihahmo tullu. Pilottijakso. Heinät pitää nurmet ajella tuossa loppuviikosta, eli mistä on enempi pouempoa, niin sitten. Vortista joutas nyt jo tuo mehtäkärri heitte pois ja samalla vaihtais tähän nuo pikaliittimet. Nuo vuottaa helvetit. Ne turjauttais vaihto tuossa. Tarvihinko minä viiattia oikeastaan tai tuota mehtäkärriä nyt? Sen heittäis tässä ensi töikseen pois. Tai sitten nuo niin tuota laittosi. Viiatissa on ollutkin mehtäkärri niin tuota. No se on sillä oikeastaan huhtikuun loppupuolella. Silloin kun aloitin puun teon, niin siitä lähti on mehtäkärri viiattiin kiinni kasvamaan. Käytännössä kolme kuukautta melkeinpä ollut. Hetkiin touko, kesä, näitähän 3-2,5 kuukautta ehkä. Voisi olla näin olettu, että on ollut. Helvetti, minä jätän tuonne, ei voi nyt oikein jättää, se on ne tiellä, kiven ajon tielle. Tai sitten jätän ihan siihen ison kiven reunaan. Niin tämän, se myö tehdään. Sitten se on vaihtunut nuo hyvätit tuossa. Niin sen voisikin nyt tehdä tässä ensimmäisenä homma. Vaihto tuon. Sittenhän tässä voisi sen tuota vaihtaa ja tuon kun ottaa irti, niin silloin sopii tuon tankin tänne päin ja voisi kokeilla tuota polttoainemittaria. Tuohon saako entrattua tuohon viiat. Siinähän se olisikin mukava saippäivän homma. Sen minä taidan tehdäkin. Mutta ensin heitetään tämä mehtäkärri tästä pois.
päin. Pitää noilla tukijaloilla käydä ilmassa ja aukaista siinä se lukko nostolaite, että sen pitäisi lähteä pois.
vähän sitä tuoksua. Metsi Creek tuli tehtyvä, eli irrotettua R-talokseni. Niin viijatti ja mehtä kärry. Eikä käytetty mitään kamerarikki. Siinähän se on. Tää palata tähän tuon työntovarin kohtaloon, niin nyt tuossa kesällä. Se on joka remppo tätä. Tässä on väljee helvetissä. Molemmissa pääsen. Ja tuolta se ratkima hitsata vielä paremmin kesällä. Tai kahton nyt tuossa ovapattessa, niin tuon kerkiä. No sitten ensi talvenaan se taas kurnutella puit. Sopi olla seinä nyt viettää aina. Ja nyt menen viijattia kahtelemaan, niin vaihan nuo nuo, eli nämä pitää vaihto uusi. Ja sitten katson nyt tuon. Joutuu ehkä irrottamaan tätä niin tuota rautto. Että saat tänne päin, niin saat tankin. Se on tuossa kohti, on tuolla on se polttoainemittari anturi. Katsotaan, että saisiko sen tuolla uudella anturilla toimimaan, tai sitten ei. Tämä loma pikkuhiljaa sitten raiteille lähtee.